Good morning. Good morning, ihmiset. Mitä heidän ottanut? Puolelta kävin nukkumaan. Puolelta en kävin nukkumaan. Pitäisikö tänään vielä vähän loiventaa perinteisesti? Tätäkin on vielä vähän jäljellä. Aamun avaus tästä tehdä. Ei ole montaa kaljaa. Saas nähdä, joutuuko. Hakemaan lisää. Onneksi ei ole rahaa meikäläisille. Herran haltuun. 5/5. Hampaanpesu. Hampaanpesu. Näin. Jatketaan tästä taas. Joskus ehkä. Hyvää päivänjatkoa kaikille.